reunalta. Ja Kaltelan Kimmo sitten keltaisessa kaveruksella lähtee ajoon älystä tänne Vilje katsomaan. Antaa mennä vaan, keltainen auttaa. Siinä oli heti päivän paras suoritus jäähallilla tähän asti. Hienoa. No niin Jussi, sitten on paremmat sitten. Nyt pitää vähän blokata jo. Jätellä on käyty reenaamassa selvästi ja sen verran hyviä heittoja. Sitten Kimon vuoro keltaista vaan kehä elä blokkaa omaa. Hän saa vetää varmat päällevarkoa tässä vaiheessa. On kyllä käyty aamujäät tekemässä hyvin. Vastustajan skoutattu erittäin tarkasti, koska vähän tämmönen sumppu tehdään tuohon keltaisen ympärille. No hyvin haittuisi siitä. Nyt on viimeiset heitot sitten. Täytyy sanoa, että tämän kauden paras suoritus nähtiin nyt tässä frisbeeissä sitten. Keltaisen osalta Kimmo Kaltelan osalta ja sitten Jussi viimeinen heitto. Vielä voittaa pieni salma. Noin. Ei ihan riittänyt, mutta hienosti blokkasin. Kyllä nyt keltainen taitaa olla keltaista lähempänä tuota keskustaa. Eli Kimmolle sitten meni voitto tässä kisassa. Voittaja saa tehosportin korkaassin ja pääsy vipuuttaamaan seuraavan ottelun. Tervetuloa. Tänäänkin jälkipelit kaikissa huolimatta. Vieraana Joona